Noin kuukauden videoputki lähenee loppua ja Suzuki TS eli tuttavallisemmin Tessu on täällä konekatoksessa vieläkin ilman takarengasta, mutta tällä kertaa on tarkoitus tehdä asiaan poikkeus. Eli mun täytyy kaivaa tosta vähän matkan päästä vaan se takavanne esille, mennä tuonne pannuhuoneelle yläkertaan ja alkaa vaihtaa sinne uutta sisärengasta paikalleen. Eli tää projekti on ollut tässä kesken nyt varmaan jostain viime heinäkuusta alkaen. Eli siinä on tää tyylikäs Suzuki TS, eli Tessun takavanne, on oikein tyylikäs 3,5 tuuman levyinen 18 tuuman vanne, oikein tämmöstä enduromopo-tyyliä. Ja on totta kai ihan kiiltävää kromia toi vannekehä, niin näyttää erittäin hyvältä. Ja nyt saattaa äänenlaatu vähän kärsittää, vähän ähräämistä, mutta hei, nyt mä otan tästä vaan vanteen kantoa ja lähdetään tonne pannuhuoneelle yläkertaan. Eli mä nappaan siitä sitten ton päällirenkaan pois ja katsotaan, että mistä sisärengas vuotaa, että voiko sen paikata vai pitääkö vaihtaa kokonaan uusi. Tällä hetkellä on vähän semmoinen tilanne, että täällä on pakkasta. Mutta on vähän sellainen fiilis, että ei oikein tiedä, onko se talvi tulossa vai ei, mutta lunta pitää sen syönä sataa, niin pääsee Tessulla sitten linttailemaan. Ei noin siisti mopolle ehkä viitti ajella, mutta laitetaan pyöränyt ensin kondikseen. Selvisin tänne pajan puolelle, eli siinä on se Tessun takavanne, ja tässä on vähän työkalu, eli totta kai työhanskat. Sen lisäksi on 5 rengasrautaa, 3 on vähän erilaista ja 2 on tuommoista vähän jykevämpää. Ja sen lisäksi löytyy sitten ihan vielä uusi paketissa tai pussissa oleva takasisärengas sinne, eli tämän pitäisi olla ihan sopiva. Tässä lukee, että Made in Korea, eli tehty Koreassa. Mitä luulet, että voiko japanilaiseen Suzukiin pistää korealaisen sisärenkaan? No tällä kertaa otetaan selvää. Eli mä laitan tuosta seuraavaksi työhanskat käteen, otan rengasraudat käyttöön ja tästä avaan renkaan pois paikaltaan ja sitten aletaan laittaa sinne uutta sisärengas paikalle. Et mä luulen, että mä en olla sitä edellistä paikkaa, koska toi uuskin löytyy, mutta voidaan toki ihan huvikseen katsella, että jos siitä se vika jostakin löytyisi. Takavanne on nyt toiselta puolelta irti tuosta vanteelta, koska mä nappasin sieltä siis tämän sisärenkaan irti ja täytin sinne vähän ilmaa, niin löytyi täältä tää vikakohta. Katsotaan, jos kamerasuutus siihen tarkentamaan, mutta siis tossa on ihan selkeä tommonen vekki, ja se on sen mallinen, että se on kyllä ihan varmasti tullut rengasraudasta asentamisen yhteydessä, eli joskus on joutunut paikkaa tätä sisärengasta, niin asennusvaiheessa se on mennyt tosta sitten hajalle. Ja tässä kohin sitten, jos joku ihmettelee, että mullahan siis tosiaankin on rengaskone tuolla alakerrassa, mutta siinä ei ole vielä niitä moottoripyörän vanteja adaptereita, vaan sillä pystyy tällä hetkellä vaihtamaan noita autorenkaita vaan, niitä on tullut vaihtua. Tämä on joudu itse asiassa, mä yritin vaihtaa siinä Detsin takavanteen sitä rengasta, mutta siinä se keski on niin leveä, mutta tässä tapauksessa toi keski olisi kyllä niin kapea, että se voisi mahtua ehkä tämän puolesta siihen, mutta kokeillaan nyt vaihtaa se rengasrautojen kanssa, kun tämä on muutama minsa homma, jos ei sitten vaan puhko mutta siis rengaskone löytyy alhaalta, mutta siitä puuttuu vielä ne moottoripyöräadapterit, niin mä en pysty siinä vielä näitä prätkänvanteet vaihtaa, mutta katsellaan sitten keväällä, kun täytyy näitä taas tehdä, eli tämä on varmaan toivottavasti ainakin tämän vuoden viimeinen renkaanvaihto-operaatio kaksipyöräiseen, eli nyt ei ole sen suhteen kauheita kiirettä, niin kokeillaan saada näillä rengasraudilla vaihdettu, mutta nyt aletaan vaan sitten availemaan pakettia ja otetaan sieltä uusi sisärengas esille ja se täytyy tosi varovasti laittaa tonne väliin. Eli tosta täytyy vaan ylimääräisesti ruuvata pois ja sen jälkeen törjätä se tonne venttiilin paikalle ja laittaa vähän mutteria paikalleen, niin sit se pysyy siinä ja täytyy tää venttiili laittaa tonne venttiili paikalleen tuonne ja katsellaan sit vähän lisempää. Vähän tää on jumis, mä en tiedä kauan tää sisärengas on tossa hyllyssä ollut, mutta kyllä mä uskoisin, että tää vielä toimii, ei nää nyt ihan tosta vaan haperu hajalle, mutta tää on ollut tossa varmaan jo jonkin aikaa, eli mä en muista tosta, kun mä tän Tessuun vaan, kun tää on ihan varalla, mutta sen mä oon oppinut sisärenkaiden kanssa, että yleensä on helpompi tilaa 2 tai 3 kappaletta kuin 1 kappale vaan, koska näitä kuitenkin jonkin verran menee, nää on tavallaan vähän niinku kulutustavaraa, eli kyllä näitä sit oikeastikin välillä hajoilee ja se on ihan normaaliakin. Mutta totta kai tuolla asennuksella on isoin vaikutus asiaan, että ei siinä vaiheessa olla tästä sisärengasta rikki. Ensimmäisenä täytyy vaan etsiä tuolta toi venttiilin paikka ja törkätä se sisärengas sinne. Mutteri vähän alustavasti hollilleen, niin se ei lähde sitten sieltä karkuun. On niinku toi venttiili tuo kohdillaan, niin voidaan laittaa loput tästä tuonne vanteeksi tai renkaan sisälle oikeastaan. Eli tässä vaiheessa ne kannattaa käydä lyömässä vähän ilmaa sisälle, ihan vähän vaan, että se saa muotonsa. Niin se jää sitten tohon niinku tielle, niin käydään tekemään sen nyt tässä vaiheessa seuraavaksi. Nyt on sisärenkaassa kuulkaas ihan vähän ilmaa, niin se saa sinne muotonsa, niin sitten pystyy tää tunnustelemaan nyt, että se just ei ole tässä ihan tässä kehällä missään kiinni. Ja nyt voikin sitten alkaa laittamaan vannetta tai rengasta siis paikalleen, mutta tässä vaiheessa täytyy olla siis todella varovainen, että ei saa sitä sisärengasta kolhittua, eli tässä vaiheessa se on kaikkein helpointa tehdä, eli siellä on siinä mielessä hyvä, että kun siellä on sitä ilmaa vähän, niin sit jos se vahingossa puhkaisee, niin saattaa sieltä kuulua se suhahdus, mutta toisaalta sitten ei harmita sitten myöhemmin, että se kävisi missään loppuvaiheessa. Ja katsotaan, miten tää... Mä oon todennut, että kun yleensä se pitäisi
työskennellä venttiiliä kohden, niin ainakin näissä moporenkaissa tuntuu, että silloin se ainakin menee varmasti hajalle. Eli mä aloitan yleensä täältä venttiilin kohdilta nykyään ainakin. Ja sit siitä työskentelee pikkuhiljaa eteenpäin. Ja välillä tuntuu, että menee vähän liiankin helposti. Ja no, sit se kuuluu yleensä siis se sijahdus jostakin, mutta nyt täytyy vaan saada jotenkin tuo viimeinen pätkä sinne. Katsoa, menisikö se ihan jalalla painamalla paikalla. Noin. Ja siellä on kuulkaas toi uusi sisärengas paikallaan. Toistaiseksi ei ainakaan kuulu suhinaa, eli nyt lähdetään täyttää rengasta. Toivotaan parasta, pelätään pahinta ja laitetaan sinne painetta varmaan joku 1.5 baaria. Kokeillaan täyttää sinne nyt se paine tonne renkaaseen. Katsotaan, kyllä kompurassa pitäisi olla tarpeeksi painetta, niin ajattelee, että tästä sentään käymään. Ja täällä sattuu olemaan uusi tällainen pistooli, täyttöpistooli. Tää on vaan vähän aika halppis, niin se saattaa vähän vuotaa täältä. Niin on pari kertaa pelästynyt rengasta täyttäessä, mutta se onkin ollut väärä hälytys. Eli todellisuudessa onkin vuotanut täältä pistoolista, eikä sitten renkaasta. Siinä olisi Tessun takavanne nyt niin kuin asennusta vaille valmiina. Eli laitoin sinne noin 1.5 baaria painetta. Ja nyt kun on hetken kuunnellut, niin siihen ei kuulu, eli siinä mielessä asennus on onnistunut, että sisärengas ei vuoda, hieno homma. Eli 1.5 baaria painetta sen takia, että yleensä kesällähän mä ailen noin 2 baarin paineella joka vehkeessä, mutta nyt kylmälle kelille vähän yritän laskea sitä ja testailla, että miten se vaikuttaa pitoon. Että jotkut ailee talvella jopa 1 baarin paineella, niin venäsi sanoo ahdoilla, mutta tässä vehkeessä ei ainakaan toista se ole turpoa vielä, hehe. Mutta siis jotkut ailee niin kuin ainakin piikkipyörillä semmoisella jopa 1 baarin tai alle paineella, niin niillä on ihan hyvin pitoja, mutta katsotaan, että miten tällainen piikitön rengas pitää sitten tommoisilla paineilla. Mutta täytyy sitä vähän testailla. Mutta hei, siirryttiin takaisin tänne varastoon tämän pyörän pariin, eli tässä on siis pyörä. Ja tässäkin on sitten pyörä, hehe. Löysin tuossa lattialta vielä kaikki osat ja tuossa on tarvittavat työkalut. Eli juu, kyllä, jonkun videon kommentteihin joku totesi, että miksi ette siivoo tuota varastoa. Ja siitä me keksittiinkin idea, eli nämä kaikki mopot siirretään tästä nyt vähän toiseen paikkaan nyt säilöön. Niin siitäkin aiheesta tulee varmaan jossain kohin joskus ehkä kenties videoa. Katsotaan, että muistanko kuvata. Nämä on ollut täällä aika pitkään tässä konekatoksessa. Ja täällä nyt vaan on sattunut olemaan aina vähän liikaa romuulia pienessä tilassa tai vähän huonossa järjestyksessä. Niin ei nämä oikein ansaitse ainakaan olla täällä. Mutta löysin tuosta onneksi kaikki osat nyt vielä. Eli ei mene enää kuin muutama minuutti, mä saan sen takavanteen paikalle ja sen jälkeen voidaankin vielä Tessu täältä vapauteen. Kyllä siinä kuulkaas tovi vierähti, mutta nyt on Suzuki TS eli Tessu jälleen kerran pyörillään, eli omin jaloin pystyy nyt mopedi ajelemaan, tai siis omin pyörin, olipa outo sanonta, mutta siis siellä on kuulkaas nyt takavanne paikallaan, jarru on kiinni, aina se täytyy se kiristää, ketjut on suhteellisen kireellä, että on niissä vähän joustovaraa totta kai. Mutta nyt on sellainen tilanne, että Tessu voi työntää hyvillä mieli ulos tästä katoksesta ja kokeilla lähteekö se käyntiin. Eli ajokeli on aika mielenkiintoinen, että siellä sataa semmoista niin kuin lumeen ja rännän sekoitusta, niin nyt ei lähdetä varmaan ajaan Tessulla, mutta voidaan nyt ainakin kokeilla tuossa pihalla, että miten se hyrähtää käyntiin vai hyrähtääkö. Siinä olisi Tessu siis täydessä komeudessaan. Avasin juuri sieltä polttoainehanan tosta, laitoin ryypyn päälle ja niin kuin näette, tämä on tosiaankin aivan täysin kylmä kone. Ja laitoin sieltä tosiaankin virrakki päälle. Eli tämän Tessun kohdalla joskus täytyy oikeasti todistaa, että toi kone on kylmä, koska tämä lähtee ihan mielettömän hyvin kylmänä käyntiin. Ja katsotaan muuta nyt, että nämä akun navat sitten vaan nappaa kiinni mihinkään, eli kun akku ei ole siis paikallaan. Laitetaan plussana ainakin suojaa ja kokeillaan mitä käy. Toisella käyntiin, niin kuin mitä ihmettä. Ajettu 13 700 kilometriä, aika lailla luottopeli kyllä, eli siis jälleen kerran se on seissyt tuolla vaikka ja kuinka kauan ja ei mitään ongelmaa, sen kun vaan laakista käyntiin. Aikamoinen vehje kyllä kyseessä Suzuki TS, eli keli on tällä hetkellä aika hirveä, mä en tiedä miten se videolle välittyy, mutta täällä tuulee jonkin verran ja sataa tuommoista räntäkautta vesisadetta, niin nyt on vähän huono keli ajella. Mutta kyllä mä luulen, että nyt ennen kuin Tessu viedään talvisäilöön tonne varastoon, niin kyllä sillä kuulkaas käydään varmaan jossain kohdin ajamassa, että nyt heräs ajohalut. Eli onhan tää siis mielenkiintoinen mopo suunnittelu jostain 80-luvulta ja tää on maahan tuotu joskus aika lailla vuosituhannen vaihteessa tänne Suomeen, mutta silti tässä on niinku sellaista meininkiä, mitä nykyaikaisessa mopossa ei yleensä ole. Eli sen täytyy varmaan toi akku heittää paikalle tai ainakin suojata noin navat kunnolla ja sit voitaisiin käydä varmaan Tessulla kiesillä. Mutta ai että mikä vehje.
on kyllä aika viimeisen päälle. Mä tykkään kyllä erittäin paljon tästä laitteesta. Mut tää video olisi kuulkaas tässä. Nyt on viimeinkin Tessu herätelty henkiin. Ajovideota on varmasti tulossa tänne tai sitten ykköskanavalle jossakin vaiheessa. Ja mä jatkan vähän fiilistelyä ja sen jälkeen törkkään Tessu tonne säilöön vähän parempaan paikkaan, kun keli on aika hirveä tässä. Mut palataan hei jokin päivä asiaan. Ja muista muuten luikauttaa kanavatilauksia, jos et ole vielä tilannut. Näihin kuvia näin tulemmin. Kiitti hei.